jälkeen, niin sit se vaan saa huonnata sitä. Että se oppii sen kunnioittaa. Joo. Niin että se aina hyvää kunnolla. Joo. Oikein hyvä. Tehdään sillä, että kun tehdään seuraava pätkä, niin tehdään teidän kanssa rataa putkesta. Joo. Joo. Vaan sen takia me ei haluta sun työtä nyt pilata, koska se ei ole vielä sille valmis. Joo. Niin se skipataan, sitten me tehdään rataa loppuun putkesta, mutta sitten se